Heipä hei taas! Tänään mä näytän teille, miten te teette herkullista hedelmäsalaattia. Esittelyssä meillä on vesimeloni, joka on punainen, appelsiini, joka on oranssi, banaani, joka on keltainen, avokado vihreä, mustikat sinisiä ja liiloja viinirypäleitä. Näiden yhteinen juttu on se, että ne on sateenkaaren värejä, joka on se, että niissä on paljon vitamiineja. Ja sanonta kuuluu, sateenkaari päivässä pitää lääkäri loitolla. Eliitti nautiskeli hedelmistä Suomessa ja Ruotsissa 1700-luvulla, mutta hedelmät yleistyivät vasta 1900-luvulla. Avokado on hyvin terveellinen ja siinä on paljon hyviä rasvoja ja vitamiineja. Voilaa! Se on valmis. Todella raikas ja terveellinen välipala. Kannattaa testata. Heippa!